No niin, kello olisi puoli. Joo, Aloitellaanko? no niin, nyt päästään aloittelemaan. Eli Ihan. hei vaan kaikille, Väänäsen Virpi Lukulumolta olen. Ja niin nyt meillä on tässä tämän iltapäivän ohjelma se, että kerrotaan vähän tuosta Lukulumosta ensin ja sitten meillä on asiantuntija Jennifer Loiske mukana Pikkulista täällä ja katsotaan sitten, miten sekä Lukulumo että Pikkuli kanssa voidaan näitä erilaisia oppimisympäristöjä digitaalisesti toteuttaa. Ja Jennifer voi sitten vaikka aloitella pian. Ja sen sanonkin vielä tässä kaikille, että jos teillä ei ole vielä Lukulumon tunnuksia, niin voi myös näin webinaarin jälkeen niitä meiltä ottaa tai pyytää ja joko multa eli virpi.väänänen@ilteducation.com tai sitten ihan meidän tuolta infosta tai meidän sivuilta. Ja lopuksi vielä sitten arvotaan se kirja, mikä oli luvattu tämän lopuksi. Ja jos teillä tulee mitään vaan kysyttävää mieleen, niin voitte tuonne chattiin heittää sit kysymyksiä. Ne käydään sitten Jenniferin esityksen läpi niitä kysymyksiä. Ja oikein lämpimästi tervetuloa kaikki ja nyt päästäänkin sitten kunnolla aloittelemaan. Ja katsotaan ensin tähän alkuun, että mikä Lukulumo on. Eli se on digitaalinen monikielinen kuva- ja äänikirjapalvelu. Se on sovellus, joka toimii selaimessa, iOS- ja Android-tableteilla ja puhelimella. Tällä hetkellä meillä oli 2000 kirjaa mukana siinä ja koko ajan näitä kirjoja tulee lisää. 70 eri kielellä löytyy ääniraitoja ja näitä käännöksiä onkin yli 2000. Ja tässä on hyvin turvallinen laadukas sisältö, eli me valitaan lastenkirjallisuusalan ammattilaisten kanssa näitä kirjoja. Seuraavaksi katsotaan vähän, mitä Lukulumon avulla voit tehdä. Eli voit luoda opetukseen sopivia kirjahyllyjä, tai jos olet varhaiskasvatuksessa, niin siellä sama homma, eli voitte tehdä kasvattajat niitä omia kirjahyllyjä ja katsoa lasten kanssa kivoja ideoita. Sitten voitte myös hyödyntää meidän näitä valmiita kirjahyllyjä ja kategorioihin jaettuja kirjoja. Eli on sellaiset kategoriapallurat, mitä voi sitten ottaa ihan pienille lapsillekin ja voi osallistaa sieltä ihan vaikka 2-vuotiaitakin, että katsomaan minkä aihepiirin kirjoja he haluaa tai mistä he olisivat sitten kiinnostunut, mitä aikuinen heille lukisi. Voitte käyttää myös kirjanmerkkiä haluamissa kohdissa tai luoda uniikkia QR-koodia jokaisen kirjan haluttuun kieleen. Voitte käyttää tekstin seurantaa, varsinkin tämmöisille lukemaan opetteleville lapsille. Siellä menee semmoinen keltainen palkki, karaoke-palkki. Lyhyemmissä kirjoissa menee lause kerrallaan ja pidemmissä menee lyhyemmissä menee sana kerrallaan ja pidemmissä menee lause kerrallaan. Sitten voitte tuoda laadukasta sisältöä TVT-opetukseen, rikastuttaa äidinkielen opetusta, harjoittaa monilukutaitoa ja tietenkin tehdä kaikissa ryhmässä esiintymistä kielistä näkymiä. Ja kun täällä on 70 eri kielellä näitä ääniraitoja, niin te voitte sitten tutustuttaa kaikki lapset näihin muihin kieliin, mikä siellä milloinkin on pedagogisena ideana. Ja uutuutena saatiin nyt nämä kirjakeskustelukysymykset, eli ne löytyy sieltä Lukulumosta. Aina kun avaatte kirjan kannen auki, yläkulmassa on vihreät puhekuplat ja siellä sitten näkee, että missä kirjoissa on jo valmiina. Niitä tehdään koko ajan lisää, eli ne ei löydy kaikista, vaan se on se puhekuplakirja, mistä löytyy. Ja joissakin kirjoissa on vielä alettu tekemään semmoisia tärkeimmistä sanoista. Eli jos kirjassa vaikka spagetti tai spagaati, tämmöisiä vähän vaikeampia sanoja, niin voitte käydä ensin niitä lasten kanssa läpi, että mitä nämä sanat sitten on, niin on helpompi seurata niitä kirjoja ja tekstiä. Hyvä. Hyvä, kiitos Virpi. Ja tosiaan tervetuloa munkin puolesta, eli olen tosiaan Jennifer Loiske, ihan vaka-opettaja ja digipedagogiikan asiantuntija, mutta myöskin sitten Pikkuli Edun perustajajäsen ja Pikkuli-pedagogiikan yksi kehittäjistä ja myöskin sitten kouluttajista ja sen lisäksi myöskin sitten naputtelen aina kaikennäköisiä tarinoita. Juuri tullut tuossa viime syksynä ulos Pieni lintu, suuret tunteet yhdessä Metsämaria Aittokosken ja Sanna Mattilan kanssa, eli Pikkulin ensimmäinen oma tunnetaitokirja
Mutta tänään tosiaan niin olisi tarkoitus pureutua lukulumossa oleviin pikkutarinoihin ja miten niitä voi sitten käyttää oppimisympäristöjen rikastuttajana. Ja tosiaan niin kuin Virpi sanoi, niin chattiin voi laittaa kysymyksiä ja jos tulee jotain suurta akuuttia, niin toki voi nostaa sitten kättäkin ylös, mutta loppuun ollaan jätetty ihan kunnolla sitten aikaa, että voidaan siellä sitten niitä kysymyksiä käydä läpi ja varsinkin jos tulee pikkulitarinoihinkin jotain kysyttävää, niin ehdottomasti sitten niitä vaan laitelkaa sinne chattiin myöskin. Mutta ekaksi hyvin lyhyesti vähän oppimisympäristöistä, eli mitä ne ylipäätänsä on. Ja tässä nyt puhutaan lähinnä varhaiskasvatuksen ja sitten perusopetuksen oppimisympäristöistä, mutta totta kai myöskin lapsihan, jos on vaikka kotona, ei ole missään päiväkodissa vielä, niin sielläkin sitten sitä oppimista tapahtuu. Eli oppimisympäristö on se koko ympäristö, missä lapsi elää ja missä se lapsen toiminta tapahtuu. Ja näitä oppimisympäristöjä tosiaan on useampia, eli on ihan se fyysinen oppimisympäristö, mikä on varmasti kaikista tutuin suurimmalle osalle, eli se on juurikin se fyysinen meitä ympäröivä, eli vaikka koulu tai päiväkoti, luokka, piha, mikä tahansa huone, metsä, ne välineet, mitä siellä huoneessa tai luokassa on, lelut, huonekalut ja niin edespäin. Ja sitten taas on psyykkinen oppimisympäristö, mikä taas käsittää lämmintä vuorovaikutusta ja sensitiivisyyttä ja kannustavaa, aitoa läsnäoloa, turvallisuutta. Ja sitten puolestaan sosiaalisen oppimisympäristöön kuuluu nimenomaan ryhmä, on se sitten ihan 2 lapsen miniryhmä tai sitten isompi ryhmä, pienryhmä, luokka, joka ylipäätänsä edistää sitä oppimista. Ja se nimenomaan semmoinen ryhmä, jossa sitten myöskin nämä vuorovaikutustaidot kehittyy. Ja sitten on tämä kognitiivinen oppimisympäristö ja ne on sitten nimenomaan näitä pelejä, leikkejä, tämmöisiä asioita, mitkä tukee oppimista ja tutkimista ja tämmöinen kokemuksellinen, missä sitten päästään vähän yhdessä ihmettelemään ja tutustumaan eri asioihin. Ja sitten tietenkin emotionaalinen ympäristö, missä sitten taas on tunnetaidot, tunteiden tunnistaminen, itsesäätelytaidot, erilaisuuden hyväksyminen ja niin edespäin pääosassa. Eli siis oppimisympäristö tosiaan on toiminnallinen, mutta sen lisäksi myös kulttuurinen ja sitten näihin kaikkiin edellä mainittuihin tietenkin liittyy myös se, että se oppimisympäristö on turvallinen ja lapsilähtöinen. Lapset on mukana itse suunnittelemassa myös sitä omaa toimintaa, rakentamassa näitä oppimisympäristöjä. Se on vuorovaikutuksellinen ja muunneltava ja ylipäätänsä, että se oppimisympäristö edistää sitä oppimista. Ja se, että nimenomaan tämä ympäristön merkittävin tehtävä on se, että se mahdollistaa tätä monipuolista toimintaa ja tunne- ja vuorovaikutuskokemuksia ja se, että tavoitteena olisikin, että se oppimisympäristö olisi kokonaisvaltainen ja kannustava ja juurikin lapsilähtöinen oppimisympäristö. Ja tosiaan vielä se, että oppimisympäristö voi olla käytännössä mikä vaan, eli ihan vaikka päiväkodin tila tai koulun luokka, joka sitten tarvittaessa muuttuu muuksi, eli voidaan sitten vaikka niitä tarinoita tuoda sinne lapsen arkeen muuttamalla vaikkapa se eteinen sitten uimarannaksi tai vaikka junaksi tai ihan miksi vaan etelän ihanaksi hiekkarannaksi tai sitten se voi olla tämmöinen leikkipaikka, joka on oikeasti olemassa jossain muualla, eli tämmöinen tehty kauppaleikki, lääkärileikki, kampaamoleikki, ravintola tai tosiaan sitten vaikka ihan tämmöinen leiripaikka. Tai sitten tosiaan voidaan lähteä sinne ulos. Se voi olla metsä, piha,
mikä vaan kaupunki, joku vierailukohde voi olla oppimisympäristö. Mutta sitten tosiaan, jos lähdetään niin kuin rakentamaan erikseen oppimisympäristöä, niin sehän on todellakin parhaimmillaan silloin, kun se yhdessä suunnitellaan ja rakennetaan lasten kanssa. Ja totta kai sitten, kun on taaperoista kyse, eli alle 3-vuotiaista, niin silloin aikuinen voi myös sitten rakentaa tämmöisiä erilaisia tarjoumia, eli semmoisia, mitä lapsi ei välttämättä osaa vielä itse oikeastaan kaivatakaan. Eli juurikin voidaan vaikka tehdä sinne tämmöinen kotileikkiympäristö, ja siitä lähdetään sitten kehittämään yhdessä niiden lasten toiveiden mukaan. Ja vielä muistutukseksi, että siitä hyvästä oppimisympäristöstähän löytyy lapsille näitä vaihtoehtoja just tämmöiseen mieluiseen tekemiseen ja monipuoliseen ja vauhdikkaaseen leikkiin, liikkumiseen ja sitten totta kai myös siihen rauhoittumiseen ja lepoon. Ja se, että kun se oppimisympäristö on rakennettu hyvin, niin silloin myöskin se lasten osallisuus vahvistuu ja myöskin sitten se itse oppimisympäristö edistää ja vahvistaa yhdenvertaisuutta ja sitten ihan sukupuolten tasa-arvoa. Ja niin, että tietenkin, että siinä oppimisympäristössä myös sitten näkyy ne lasten ideat ja leikit ja mitä kaikkea sitten siinä lähdetäänkään kehittämään. Itse olen semmoinen hyvin runsaiden oppimisympäristöjen kannattaja, että aina niin kuin lähden kyllä heittäytymään kaikkiin lasten ideoihin ja tehdään aika laajastikin sitten näitä lasten ideoihin perustuvia asioita siellä päiväkodin ympäristössä. Mutta tosiaan tänään nyt vielä sitten pureudutaan siihen, että miten se tarina sitten tuodaan osaksi tätä oppimisympäristöä. Ja se, että kun Lukulumasta esimerkiksi nyt sitten lasten kanssa käydään näitä pikkulitarinoita läpi, niin lapsihan kokee kaikki asiat kokonaisvaltaisesti. Eli lapsi ei varsinaisesti tosiaan erittele sitä, että mikä on kirjallisuutta tai kuvataidetta tai mikä on sitä niin kuin varsinaista leikkiä. Ja se, että kun luetaan näitä tarinoita, niin lapselle voi tulla ihan tämmöisiä fyysisiä kokemuksia, jolloin nämä sanat voi muodostaa lasten mielessä värejä ja erilaisia tuoksuja, säveliä, tulee mielikuvia. Ja silloin onkin tosi tärkeää, että sitten keskustellaan niistä tarinoista, mutta sitten sen lisäksi vielä työstetään niitä kokemuksia, mitä ne tarinat sitten lapsissa herättelee, niin myöskin muulla tavalla kuin puhuen. Eli sitten juurikin tuodaan sitä tarinaa osaksi oppimisympäristöä ja voidaan sinne ottaa sitten esimerkiksi taidetyöskentelyä tai vaikka liikuntaa tai sitten tosiaan vaikka draamaa sinne lasten arkeen mukaan. Ja Pikkulilta löytyy näiden Lukulumassa olevien tarinoiden lisäksi niin myös muuta materiaalia, ja tämä Pikkuli onkin tämmöinen monimediallinen kokonaisuus, mitä kannattaa hyödyntää sitten, kun lähtee näitä oppimisympäristöjä rikastamaan. Eli sen lisäksi, että tosiaan löytyy nämä kirjat, eli ihan fyysiset kirjat, sitten oli digiversiot siellä Lukulumossa, ja niin sen lisäksi löytyy tosiaan myöskin sitten Yle Areenalta 26 tämmöistä 5 minuutin kestävää TV-sarjan jaksoa, missä kaikissa on vähän eri teema ja kuitenkin niin, että suurin osa niistä myöskin on samoja tarinoita, mutta dialogittomia kuin nämä kuvakirjatkin. Sitten löytyy tosiaan laululeikkejä ja musiikkia, eli voidaan ottaa sinne oppimisympäristöön myös mukaan Pikkulin omaa musiikkia. Toki sinne voidaan sitten myöskin lähteä kehittämään muutakin musiikkia. Lapsilta tulee varmasti runsaasti erilaisia ideoita, että minkälainen äänimaisema sinne voidaan rakentaa, mutta YouTubesta tosiaan löytyy Pikkulin oma soittolista ja sieltä soittolistalta löytyy sitten erilaisia laululeikkejä ja sieltä löytyy tämmöisiä miniversioita esimerkiksi tunnekorteista, esittelyjä, hahmoesittelyjä ja muuta. Ja sitä voi sitten hyödyntää myöskin sitten tässä oppimisympäristössä ja ne on myöskin maksuttomia. Sitten löytyy sovelluksia, niitä löytyy Pikku Kakkosen
sovelluksen sisältä. Sieltä löytyy 4 sovellusta, jotka on maksuttomia. Niitä voi hyödyntää. Sitten on pehmoleluja, tunnekortteja. Tunnekorteista löytyy pikkuli.fi-sivulta 4 ilmaista maistiaiskorttia, eli siellä on 8 korttia, joten 4 eri tunnetta, ja niitä voi käyttää sitten vaikka muistikortteina tai sitten tarinan rinnalla. Sitten on taitokortit ja sitten löytyy vielä erilaisia tuokiokortteja. Ja sitten tosiaan oli tämä Lukulumo ja sitten vielä nettisivut ammattilaisille siellä pikkuli.fi opi-sivun alla. Niin kannattaa käydä sielläkin kurkkaamassa. Mutta Lukulumossa Pikkulilta tosiaan löytyy 14 eri kuvakirjaa. Eli 10 näistä kirjoista, niin niiden tarinat löytyy sieltä Yle Areenasta myöskin. Mutta sitten jos valitsette täältä Lukulumasta jonkun pikkulitarinan ja viette hiiren sen kirjan kannen päälle, niin sieltä tulee näkyviin eli info-kuvake, ja sieltä takaa löytyy tosiaan muun muassa tätä kirjakeskustelua, mistä Virpi äsken kertoi, ja sitten myöskin mahdollisia kirjaan liittyviä tehtäviä. Ja sitten sieltä löytyy myöskin toi QR-koodi, eli tässä näkyy myöskin pienessä kuvassa oikealla, että minkälainen se QR-koodi sitten siellä on, ja sen voi tosiaan sitten vaikka tulostaa, ja siitä voi rakentaa vaikka minkälaisia ratoja, mutta niihin sitten mennään hetken päästä vielä tarkemmin. Sitten kun lähdetään sitä kirjaa selailemaan, niin sieltä voi ottaa asetuksista pois muun muassa sen automaattisen sivun käännön. Ja itse käytän nimenomaan tätä, kun silloin jos käyttää vaikka tykkiä tai jos on monikosketusnäyttö käytössä ja voi käyttää sitten siinä niin kuin lasten oppimisympäristön taustalla tämmöistä aukeamaa kirjasta, niin kannattaa tosiaan ottaa se sivun kääntö pois, koska muuten se hyvin tarkasti valittu tai lasten kanssa yhdessä valittu aukeama sieltä sitten hetken päästä kääntyy jo seuraavaan, jos ei sitä täppää pois. Ja sitten tosiaan sieltä pääsee alapalkista myös vaihtelemaan kieltä ja valitsemaan sitä lukunopeutta, että jos haluaa vähän hitaammalla tahdilla vaikka käydä kirjaa läpi. Tai tosiaan, jos tuntuu, että haluaa ihan vaikka pienten taaperoiden kanssa tutkia, että mitä sieltä kirjan sivuista oikein löytyy, niin kannattaa siinäkin kohtaa sitten täpätä kokonaan se sivun kääntö pois ja itse käännellä sivua omaan tahtiin. Mutta mä oon koonnut tänne tosiaan muutamia tämmöisiä esimerkkioppmisympäristöjä, jotka liittyy nimenomaan näihin kirjoihin, joita siellä Lukulumossa on, ja sitten vielä loppuun muutaman tämmöisen bonusoppimisympäristön. Ja sieltä Lukulumasta löytyy kirja Pidä metsä siistinä, ja tähän löytyy myös sitten jakso sieltä Yle Areenalta. Mutta tähän kirjaan me ollaan koottu tämmöisiä tukikysymyksiä, eli kun tätä kirjaa lapsen kanssa lukee, niin voidaan vielä palata siihen, että mitä tässä tarinassa oikein tapahtukaan näillä tukikysymyksillä. Eli voidaan tosiaan lasten kanssa pohtia, että kuka ehdotti sitä, että soitetaan yhdessä siinä tässä tarinassa, ja mitä ylipäätänsä Pikkuli ja ystävykset siinä tarinassa tekee, että he sai metsän siistiksi, ja tuliko se metsä siisti, ja miltä ystävyksistä sitten tuntui, kun metsä oli saatu siistiksi, ja oliko Pikkuli iloinen, ylpeä. Entäpä olivatko ystävät iloisia vai ylpeitä, ja mitä sitten tapahtui, ja mitä sitten, kun ystävykset roskasivat metsän uudelleen, niin kuka sen sitten siivosi ja niin edespäin. Ja nämä on samat kysymykset, mitä löytyy myöskin Pikkulin noista tuokiokorteista, eli siellä jokaisessa kortissa on myöskin näitä tukikysymyksiä. Mutta sitten tosiaan siellä metsässä voidaan tehdä tämmöistä teematyöskentelyä. Nämä kirjan aukeamat, mitä tässä oikealla näkyy, niin nämä on nyt nimenomaan tästä Pidä metsä siistinä Pikkuli-tarinasta. Ja tähän olen nyt korostanut oppimisen alueista minä ja meidän yhteisömme,
tutkin ja toimin ympäristössäni, kasvan, liikun ja kehityn, mutta toki niin kuin kaikissa toiminnassa, mitä lapset tekee, niin kyllähän siellä kaikki oppimisen alueet jossain kohtaa vilahtelee, mutta näihin nyt erityisesti tämä tarina ja nimenomaan tämä teematyöskentely sitten liittyy. Nyt jostain syystä mun ääni lähti kiertämään. Noin, nyt se hävisikin. No niin, hyvä. Ihanaa, kun täällä on tämmöistä tekninen tuki taustalla, kun auttaa. Mutta tosiaan tätä metsään liittyvää teematyöskentelyä voi lähteä lasten kanssa tekemään niin, että ensin luetaan se tarina sieltä lukulumosta. Sitten voidaan sen lisäksi vaikka ladata kirja lukulumosta tablettiin tai iPadiin. Eli aika monessa ainakin varhaiskasvatuksen tabletissa tai iPadissa on niin, että sieltä puuttuu se siru, joten kun nettiyhteys katoaa, niin katoaa kaikki sitten nettiyhteyttä vaativat sovellukset myöskin. Mutta lukulumasta tosiaan voi ladata ne tarinat myöskin sinne valmiiksi, jolloin ei tarvitse sitä nettiyhteyttä ja silloin voidaan ottaa tabletti mukaan vaikkapa sitten sinne metsään tai vaikka ihan pihalle retkelle ja pötkötellä siellä filtillä ja lukea sitä tarinaa vielä uudelleen siellä sitten vähän eri ympäristössä. Tai toki sitten voidaan ihan vaikka katsella niitä kuvia ja lapset voi kertoa tarinaa, mitä siellä lasten mielestä tapahtuu, mikä sieltä tarinasta nousee semmoiseksi asiaksi, että lapsia jäi ehkä vähän mietityttää tai jos he haluavat, että joku kohta luetaan vaikka uudelleen, niin toki näin kannattaa sitten tehdä. Sitten voidaan tosiaan ihan tutkiskella, että siellä Pikkuli-tarinassa, niin siellä Pikkuli-metsässä oli roskia. Löytyykö niitä myös sitten sieltä omasta metsäretkipaikasta, ja jos löytyy, niin sitten voidaan pitää metsäsiivouspäiviä ja ottaa ihan muovipussia ja kumihanskoja mukaan ja siivoskella sitä metsää yhdessä. Voidaan leikkiä erilaisia kierrätysleikkejä, eli niin kuin tässäkin näkyy ihan tarinan aukeamassa, niin siellä on ihan tämmöiset hienot kierrätysastiat, mitä hämähäkki on sitten kutonut ja niihin sitten kerätään noita roskia, niin voidaan yhtäläisesti lasten kanssa leikkiä kierrätysleikkiä. Ehkä ei nyt laiteta niitä metsästä löytyviä roskia niihin leikkiastioihin, mutta voidaan tosiaan tehdä vaikka hyppynaroista renkaita tai jos ollaan vaikka pihalla, niin siellä voi olla sitten ihan näitä vanteita, mitä voi käyttää myöskin. Ja sitten voidaan kerätä sitten aina yhteen renkaaseen yhtä asiaa ja toiseen toista ja niin edespäin. Ja tästähän voi tehdä sitten kaiken näköisiä viestikilpailuja isompien lasten kanssa tai sitten vaikka ihan lajitella värin tai muodonkin mukaan. Sitten voidaan tehdä metsämusiikkia, eli voidaan tutkia, että minkälaista musiikkia mahdollisesti sieltä Pikkulimetsästä kuuluu siellä tarinassa, mutta sen lisäksi voidaan sitten lähteä myöskin itse tekemään erilaisia musiikkikappaleita ja voidaan tässäkin käyttää sitten ihan vaikka kehonsoittimia tai sitten metsästä löytyviä keppejä ja käpyjä ja kiviä ja niin edespäin. Voidaan maalata oma metsä, voidaan maalata se siellä esimerkiksi vaikka päiväkodissa tai koululuokassa. Voidaan tutkia, että minkälainen siinä tarinassa oleva metsä on, maalataanko samanlainen, maalataanko ihan omanlainen mielikuvitusmetsä, maalataanko ulkona. Sekin on aina hauskaa lapsista, kun maalataan ulkona. Voidaan maalatakin metsäosissa, voidaan antaa semmoiset A4 kokoiset pahvialustat ja siihen sitten paperia ja sitten jokainen maalaa yhden osan metsästä ja yhdistetään ne sitten yhdeksi valtavan isoksi koko luokan tai koko ryhmän yhteiseksi metsäksi. Sitten voidaan kuunnella YouTubesta juurikin sieltä Pikkulin omalta kanavalta. Esimerkiksi tuo Pikkulin metsä on ystävälaulu. Voidaan opetella siihen laululeikki. Voidaan katsoa, että mitä se Metsämaria ja Antti siellä laululeikissä tekee, mutta voidaan myös tosiaan sitten ihan itse keksiä siihen omanlainen laululeikki ja sitten voidaan toki keksiä myös kaikennäköisiä omia muita metsälauluja. Ja se, että vaikka on tosiaan metsään liittyvää teematyöskentelyä ja se oppimisympäristö on siellä metsässä, niin sekään ei tosiaan haittaa, että vaikka sitten tulisi sadepäivä,
niin silloin voidaan tosiaan vaikka heijastaa videotykillä sitten Lukulumasta tämä Pidä metsä siistinä Pikkuli-kirjan aukeama sinne seinälle tai sitten jos on tosiaan niitä isoja älytauluja, monikosketusnäyttöjä, niin voidaan sieltäkin avata yksi aukeama. Voidaan vähän himmentää valoja ja leikkiä, että ollaan leikisti metsässä, vaikka oikeasti ollaankin sitten ihan jossain muualla. Ja sitten tosiaan voidaan vielä tutkia tätä kirjaa, etsiä, että mitä kaikkia hahmoja sieltä tarinasta löytyy ja pohtia, että miten nämä hahmot vois liikkua ja voidaan sitten sinne metsään tehdä vaikka Pikkulin siivousjumppa-aiheinen liikuntarata tai yhtä lailla vaikka kierrätysaiheinen liikuntarata tai sitten tosiaan vaikka sinne ihan sisälle tai sitten koulun tai päiväkodin pihalle myöskin. No sitten sieltä löytyy tarina Pikkuli tahtoo majan ja tähän valitsin varsinaisesti pihan, mutta yhtä lailla metsäkin käy oppimisympäristöksi. Ja tässä taas näitä tukikysymyksiä, mitä voi käyttää sitten, kun käy tätä tarinaa lasten kanssa läpi. Ja siellä tosiaan erilaisia tunteita on varsinkin tässä tarinassa niin runsain mitoin eli kannattaa taas ensin itse tutustua tähän tarinaan, eli sieltä Lukulumasta, niin tämän lueskella läpi ja sen jälkeen vasta lasten kanssa, niin tässäkin on tosiaan tapahtuu paljon ja löytyy ihan myötätuntotekoja, mitä siellä sitten Pikkulin ystävätkin lähtee tekemään, kun Pikkuli vähän pahoittaa mielensä, kun ei pääsekään siskon ja veljen rakennuspuuhiin mukaan. Mutta sitten tähän olen valinnut sitten oppimisen alueeksi minä ja meidän yhteisömme, liikun, kasvan ja kehityn, tutkin ja toimin ympäristössäni ja sitten vielä ilmaisun monet muodot. Ja tässäkin voi esimerkiksi lähteä rikastamaan sitä tarinaa sillä tavalla, että suunnitellaan yhteinen maja. Eli voidaan suunnitella, jos on isompia lapsia, niin lapset voi tehdä itsenäisesti vaikka pienryhmissä tai pareittain. Jos on pienempiä lapsia, niin sitten voidaan tehdä aikuisen avustuksella tai sitten vaikka koko ryhmänkin yhteinen maja tai vaikka majakyläkin. Ja se voidaan ensin suunnitella paperille. Se voidaan piirtää tai maalata tai sitten tosiaan voidaan tehdä ihan tämmöinen kolmiulotteinen majasuunnitelma ja askarrella se vaikka luonnon materiaaleista tai käyttää siinä pahvipurkkeja, rullia, mitä sieltä komeron pohjalta sitten löytyykään ja siitä lähteä sitten suunnitelman mukaan tietenkin rakentamaan sitä majaa. Ja sen yhteisen majan voi tosiaan rakentaa sinne pihalle, mutta yhtä lailla metsään tai liikuntasaliin tai luokkaan tai sinne ryhmätiloihin päiväkodissa tai kotiin. Eli melkeinpä tosiaan ihan minne vaan. Ja tässä kaikista tärkeintä on se, että yhdessä tehdään kädentaitojen kautta, eli yhdessä suunnitellaan ja tehdään se yhteinen maja ja sitten voidaan sitten siellä majassa leikkiä ja käyttää sitä vähän pidempäänkin myöskin osana sitä muuta oppimisympäristöä. Sitten voidaan tosiaan tehdä QR-koodeja, eli voidaan ottaa sieltä valmiiksi sieltä kirjasta tai sieltä Lukulumasta niitä eri kirjojen QR-koodeja, jos halutaan, että otetaan mukaan tähän oppimisympäristöön muita tarinoita, tai sitten voidaan tosiaan tulostaa ja laminoida pikkulihahmoja ihan netistä ja jokaisen hahmon taakse sitten piilottaa erilaisia QR-koodeja, mitä lapset voi sitten lueskella. Ja pienet lapset, niin sinnehän voi laittaa sitten ihan vaikka kuvavinkkejä tai sitten jos haluaa laittaa QR-koodin taakse esimerkiksi jonkun tämmöisen puhekoodin, niin sekin onnistuu, jolloin sitten ei vaadi sitä, että lapsen vielä pitäisi osata lukea. Mutta tosiaan sitten isommille lapsille, niin sinne voi laittaa sitten erilaisia vaikka kirjainvinkkejä, mistä sitten muodostuu joku sana tai vaikkapa sitten ihan pieniä pähkinöitä, mitä sitten voi siellä pihalla koittaa ratkoa. Tai sitten tosiaan voidaan laittaa vaikka se ohjeistus siitä, että miten liikutaan seuraavaan löydettävän hahmon luokseen ja mitä sitten tehdään. Ja sitä voi sitten tosiaan mukauttaa sen lapsen taitotasoon ja ikätasoon tietenkin myöskin, että miten sinne sitten liikutaan.
Mutta sitten voidaan tosiaan tehdä majamusiikkia, voidaan tehdä siellä majan sisällä tai sitten majan ympärillä, voidaan järjestää juhlat majassa tai siinä majan läheisyydessä ja taas kerran, niin sitähän voi sitten lähteä kasvattamaan niin paljon kuin itse haluaa. Eli voi olla ihan valmista musiikkia tai itse tehtyä musiikkia ja voi olla vaikka ihan tarjottavia ja kutsuvieraitakin voi kutsua majajuhliin. Majajuhlat on aina ihan parhaita ja yleensä on sitten lapset pienempiä tai isompia, kun kysytään, että tehdäänkö maja, niin aina löytyy innokkaita majan rakentajia myös sitten aikuisten apuriksi. Mutta sitten täältä löytyy myös tämä Tule ulos pikkulitarina. Ja tämä on ihan ensimmäinen pikkulitarina, eli tässä tarinassa pikkuli on vielä munan sisällä ja sieltä sitten lähtee kuoriutumaan. Ja tässäkin on sitten näitä tukikysymyksiä ja näitä voi toki sitten myöskin käyttää, kun tätä tarinaa käy lasten kanssa läpi. Ja sitten tietenkin voidaan myös pohtia niitä omiakin vahvuuksia, että mitä pikkuli, kuinka rohkea pikkuli oli, kun hän uskalsi sieltä tulla ja missä kaikessa me ollaan sitten hyviä lasten kanssa. Ja tässä taas aukeama tästä tarinasta. Ja täältä löytyy oppimisen alueena muun muassa tuo kielten rikas maailma ja minä ja meidän yhteisömme. Ja tähän laitoin nyt muutaman tämmöisen ihan leikin tyyppisen aktiviteetin, jotka löytyy myöskin näistä tuokiokorteista. Eli täältä löytyy tämä pikkulin kuoriutuminen ja siinä tosiaan voi käyttää apuna esimerkiksi sitten tunnekortteja. Ja tässä tapauksessa nyt lattialla voisi olla vaikka pelkokortti ja sitten voi olla vaikka pääsiäismuna, semmoinen isompi pääsiäismuna, mitä nyt ehkä saattoi sitten jäädä vaikka sinne kaapin nurkkaan nyt pääsiäisestä, niin mukana ja sinne pääsiäismunan sisälle voi sitten piilottaa vaikka sen laminoidun pienen pikkulikuvan tai toki sitten, jos on vaikka pikkulipehmä siellä ryhmässä tai innokas virkkaaja, niin voi myöskin virkata vaikka pikkulin hahmon ja sitten ottaa sen sitten tällä tavalla mukaan ja osaksi tätä tarinaa. Ja sitten tosiaan voidaan keskustella siitä, että mikäköhän sitä pikkulia pelottaa, kun pikkuli ei sieltä munasta oikein halua tulla ulos ja voidaan pohtia, että miten pikkulia voidaan lähteä sitten rohkaisemaan ja kannustamaan. Ja sitten kun se pikkuli sieltä munasta saadaan houkuteltua ulos, niin sitten tosiaan pikkulilla voi olla mukana esimerkiksi kuva pikkulin sinisestä kotipuusta ja toive, että sitten lapset askartelee tämän pikkulin kotipuun sinne ryhmän seinälle. Ja tämä voi tosiaan olla semmoinen pieni tai iso projekti, eli ihan sitten taas sen tilan mukaan ja lasten innostusten mukaan, että kuinka laajasti lähdetään tätä oppimisympäristöä kehittämään. Eli voidaan tehdä sinne vaikka jokaiselle omat pienet puut tai taas yhdessä yksi iso puu ja sitten voidaan tosiaan siihen ympärille vaikka rakentaa sitten vielä lisääkin näistä muista pikkulitarinoista tulevia asioita. Ja tosiaan voidaan sinne myöskin laittaa sitten näitä pikkulihahmoja toki mukaan ja lasten omia hahmoja myöskin askarrella pikkulihahmojen joukkoon. Mutta miten ikinä se puu sitten toteutetaankaan tai tehdään siihen ympärille niitä hahmoja, niin tyyli on ihan vapaa. Eli lapset saavat itse päättää, että miten haluavat sen toteuttaa. Maalataanko vai sitten piirretäänkö vai askarrellaanko esimerkiksi vaikka ihan metsästä löytyneen oksan ympärille tämmöinen pikkulin kotipuu. Tai sitten tosiaan, jos on ihan pieniä lapsia, niin tehdäänkö niin, että lapset maalaa aikuisen tehdyn, vaikka nyt esimerkiksi puun rungon ääriviivojen sisälle ja sitten leikataan se ja siitä lähdetään rakentamaan sitten yhdessä sitä pikkulin kotipuuta. Mutta sitten voidaan tosiaan käyttää myöskin tässä erilaisia äänimaisemia hyväksi, eli voidaan sitten lähteä myös lasten kanssa pohtimaan, että minkälaisia ääniä sieltä kirjan eri kohdista kuuluu. Esimerkiksi silloin, kun pikkuli on siellä munan sisällä, niin kuuluuko sieltä koputusta. Voidaan lähteä ehkä tekemään semmoista pientä
pientä kehon osa musiikkia. Voidaan lähteä napsuttelemaan suulla ja kopsuttelemaan sormilla ja ehkä vähän tömistelemään jaloillakin. Sitten voidaan pohtia, että mitä kaikkea me kuullaan sieltä kirjan sisältä. Tässä hetken päästä tarinassa käy niin, että sisko ja veli sitten jo menevät ulos, mutta pikkule ei uskalla mennä edes ulos sieltä pesästä, niin mitä kaikkea sieltä sitten kuuluukaan. Että ehkä sieltä ulkoa kuuluu lintujen laulua tai onko se hämähäkki, mikä siellä kuiskuttelee ikkunan takana, mikä ehkä pikkuliakin vähän pelottaa. Ja sitten voidaan tosiaan myöskin sen tyyppistä musiikkia tehdä vaikka niillä kehonsoittimilla tai tosiaan sitten ottaa vaikka ihan oikeat soittimet tässä kohtaa myös mukaan. Sitten Lukulumasta löytyy myös hyvin suosittu tarina Pikkuli sanoo ei. Ja tämä on sellainen tarina, mikä erityisesti tukee tunnetaitoja. Toki kaikki muutkin tarinat tukevat tunnetaitoja, mutta tässä tarinassa on myöskin aika laaja tunteiden kirjo, eli siellä on ensin pikkuli, kun herää pahalla tuulella ja sanoo kaikkeen ei, ja varmasti monet lapset pystyvät tähän samaistumaan, niitä ei-päiviä on lapsilla paljon, mutta kyllä niitä meillä aikuisillakin on, ja niinhän tässä tarinassakin sitten käy, että kun pikkuli on riittävän monta kertaa sanonut ei, niin sitten isäkin alkaa jo kiukustumaan ja sitten isäkin suuttuu ja lähtee siitä ihan sitten höyryä tulee isän korvista ja lähtee sieltä sitten pois koko tilanteesta ja sitten pikkuli jo pahoittaa vähän mielensä ja mitä sitten lopuksi tapahtuukaan, että molemmilla taas on hyvä mieli. Mutta tosiaan tässä tarinassa voidaan vielä erityisesti harjoitella just tätä tunteiden sanallistamista. Eli tosiaan voidaan ihan samaistua niihin tilanteisiin, mitä tässäkin tarinassa tapahtuu. Ja sitten kun sanotetaan niitä tunteita ja erilaisia hetkiä, mitä siellä tapahtuu, niin sitten sitä kautta myöskin lapset oppii ymmärtämään niitä omia tunteitaan ja myöskin ne omat tunnetaidot kasvavat. Ja tähän on sitten vielä ottanut lisäksi ilmaisun monet muodot ja kasvanliikunnan kehityn ja kieltenrikas maailma oppimisen alueiksi. Ja tässä tosiaan voi käyttää tarinan rinnalla esimerkiksi tunnekortteja, eli samalla kun Lukulumosta katsotaan tätä pikkulitarinaa, luetaan tarinaa, niin voidaan ottaa tunnekortit siihen rinnalle ja miettiä, että löydetään niitä samoja tunteita, mitä siellä tarinassa on, niin niistä tunnekorteista. Ja yhtä lailla tässä voidaan tosiaan vaikka heijastaa koko tarinakin vaikka seinälle tai siihen monikosketusnäytölle avata niin, että näkyy isona nämä aukeamat ja sitten voidaan pysähtyä aina jokaisen sivun äärelle ja sieltä sitten tunnistaa ja nimetä näitä eri tunteita. Sitten voidaan keskustella hahmojen eri tunteista ja vahvuuksista ja tavoista toimia eri tilanteista ja sitten voidaan vielä katsoa, että miltä ne tunteet oikein sitten meidän kasvoilla näyttää ja voidaan vaikka peilille näyttää, että miltä se tunne omasta mielestä näyttää tai sitten voidaan vaikka pareittain lasten kanssa näyttää niitä tunteita ja pyytää, että toinen sitten näyttää sen saman tunteen myöskin, eli peilaa sitä minun näyttämääni ilmettä. Sitten voidaan tosiaan tehdä yhdessä vaikka kiukkutanssi tai sovintotanssi tai taas sitä musiikkia voidaan yhdistää tähän. Voidaan tehdä yhdessä vaikka kiukkulaulu tai sovintolaulu tai voidaan sitten vaikka tehdä semmoista kiukkumörinää ja kuunnella, että miltä se sitten tuntuu. Ja sitten tietenkin myöskin sitten sitä sovintohyrinää ja naureskelua siihen mukaan. Ja myöskin voi miettiä, että voisikohan sen sovinnon tai ilon tanssia, niin aina hyvä lopettaa nämä tunnetaitohetket lasten kanssa siihen, että jää hyvä mieli ja ravistellaan kaikki kurjat tunteet pois ja sitten kaikilla jää kuitenkin päällimmäiseksi aina se ilo ja onnistuminen mieleen. Sitten sieltä löytyy vielä Pikkulin syntymäpäivä ja tässä taas näitä tukikysymyksiä ja tähän taisi itse asiassa liittyä, mä tuossa kävin vähän kurkkailemassa, niin Pikkulin syntymäpäivätarinasta löytyi myöskin sitten niitä tehtäviä sieltä Lukulumasta, eli kannattaa myös käydä ne katsomassa. Ja
Tähän tarinaan valitsin ilmaisun monet muodot, kielten rikas maailma ja minä ja meidän yhteisömme. Ja tässä voidaan tosiaan lähteä rikastamaan tätä tarinaa taidepainotteisesti, eli voidaan esimerkiksi tehdä draamaleikkejä, voidaan pitää pehmosynttärit, nukketeatteri, voidaan tehdä tikkunukkeja ja voidaan niitä käyttää sitten myöskin sitten tämän tarinan läpikäymisessä tai tehdä vaikka ihan oma tikkunukkeen synttäri. Voidaan järjestää eläinjuhlat, voidaan tutkia että tästä tarinasta, että mitä kaikkia hahmoja siellä Pikkulin synttärijuhlissa kävikään ja voidaan keksiä vaikka lisää vieraita. Voidaan taas sitten vaikka askarella niitä tai vaikka käyttää käsinukkeja tai tikkunukkeja tai sitten voi olla ihan mielikuvitusvieraitakin ja voidaan sitten järjestää vaikka näille vieraille erilaisia leikkejä lahjoiksi. Eli lapset voi itse keksiä erilaisia leikkejä, mitä voi antaa lahjaksi. Ja tähän laitoin vielä tuon Hämähäkin trampoliinilahjan, eli tässä kirjassahan vielä lopussa, niin Hämähäkki antaa sitten Pikkulille synttärilahjaksi itse tehdyn trampoliinin. Ja sitten tosiaan tähän voidaan ottaa vaikka roolivaatteet mukaan ja taas voidaan järjestää vaikka musiikkijuhlat, ja missä voidaan askarella sinne niitä yllätyslahjoja tai sitten voidaan askarella rekvisiittaa tai molempia ja yllätyslahjaakin voi sitten vaikka askarella niin, että niitä riittää sitten kaikille lapsille, eli voidaan paketoida ja laittaa koriin ja niitä sitten jakaa siellä juhlissa lapsille tai sitten voidaan tosiaan, vaikka olisikin ollut juhlat, niin vielä elää uudelleen koko tarina ja maalata sitten vielä sen tarinan mieluisin kohtaus uudelleen tai sitten voidaan sitten vielä vaikka siihenkin keksiä joku oma uusi tarina tai laulu. Ja sitten tietenkin voidaan tehdä Pikkulille yhteinen syntymäpäiväkortti ja vielä jos rahkeet riittävät tai lapset on innostunut, niin tätähän voi jatkaa vaikka koko viikon tai kuukaudenkin projektiksi ja voidaan sitten vaikka miettiä, että mitä siellä Pikkulin juhlissa tarjotaan ja mitä juhlissa ylipäätänsä voisi tarjota ja voidaan järjestää sitten vaikka nyyttikestit sinne ryhmähuoneen lattialle tai luokkaan tai sitten jos on mahdollisuus, niin voidaan sitten vaikka leipoakin niitä tarjottavia yhdessä lasten kanssa. Ja tähän on sitten laittanut tämmöisen lyhyen esimerkin vielä siitä, että minkälainen voisi esimerkiksi olla sitten yksi tämmöinen vähän rikastettu oppimisympäristö. Eli tässä on tarinana Lennä Pikkuli Lennä, mutta yhtäläisesti voisi olla Pikkulin Vekkuli Lemmikki. Ja tässä tosiaan voi heijastaa seinälle sen kirjan aukeaman ja sitten voi hyödyntää vielä niitä hahmoja niin, että sitten niitä laminoi ja sinne taakse taas piilottelee erilaisia QR-koodeja. Voi olla vaikka lumpeenlehtiä myöskin tulostettuja laminoitu ja sinne taakse sitten laitettu pikkulihahmoja ja niitä voi käyttää vähän niin kuin muistipelinä. Tai sitten tosiaan siellä voi olla vaikka erilaisia tehtäviä. Itse joskus laitoin Pyyrouvan hahmon taakse koodin, joka oli lukulumasta otettu ja sitten se veikin sinne Pikkuli oppii numeroita kirjaan ja sitten laskeskeltiin siellä sitten pyynpoikasia. Ja tosiaan vielä se, että se oppimisympäristö voidaan aina rakentaa juuri niin suppeana talaina, kun sitten lapset haluaa. Niin kauan kuin innostusta riittää, niin kannattaa ammentaa siitä ja sitten kun innostus rupeaa laimenemaan, niin sitten siirrytään muihin puuhiin. Ja tässä vielä esimerkki siitä, että minkälainen QR-koodi sieltä lukulumasta löytyy. Ja vielä samasta kohtaa löytyy toi lataa painike, eli voisitte ladata sen tarinankin sinne. Ja sitten tosiaan, jos teillä sattuu olemaan esimerkiksi iPadit käytössä koulussa tai sitten päiväkodissa, niin sieltä löytyy toi Zebra QR-sovellus, mitä voi käyttää sitten nimenomaan näihin sanallisiin, eli sinne voi laulaa tai kertoa pienen tarinan tai vaikka antaa sanallisia vihjeitä sitten lapsille, että mitä tapahtuu missäkin QR-koodissa. Mutta sitten tosiaan voi ottaa tämän lukulumasta tämän tarinan koodin tai sitten ihan QR-koodigeneraattorilla rakennella erilaisia QR-koodiratoja.
Ja toki sitten sitä oppimisympäristöä voi vielä rikastaa erilaisilla lasten askarteluilla ja pehmoilla ja musiikilla, kankailla. Itse tykkään aina laittaa kaikennäköisiä kausivaloja ja toki vielä se, että sitä voi sitten vielä jatkotyöstää vaikka liikuntaleikeillä tai metsäjuhlilla tai sitten tutkimalla ympäristöä sisällä, ulkona. Jos on se iPad käytössä, niin sieltä löytyy valmiina suurennuslasisovellus tai sitten tosiaan, jos on Android, niin sen voi vaikka Play-kaupasta sitten ladata, niin jos ei löydy valmiina. Ja tosiaan vielä voidaan ottaa siihen sitten lisäksi tarinoita ja TV-sarjan jaksoja, eli sitten voidaan ottaa tuo Lampiloiskis-peli, ja sitten oli tuo Pikkulin lentokoulutarina, ja vielä Pikkulin Joutsenenpoika, ja Pikkulin paras piilopaikka, ja siitä voidaan ottaa vaikka se loppunuotio, ja hyödyntää sitä sitten siellä oppimisympäristössä, eli senhän voi myöskin rakentaa itse vaikka vessapaperirullista ja sitten tuosta silkkipaperista, jos haluaa. Ja sitten tässä vielä on linkki tuohon Lampiloiskiksen laululeikkiin YouTubessa. Ja vielä muistutettu tästä tykin hyödystä sen verran, että ei välttämättä tarvita tähän oppimisympäristön rikastamiseen muuta rekvisiittaa. Eli jos on tykki käytössä tai se iso monikosketustaulu, niin sitten tosiaan voidaan hyödyntää sitä ja sitten mennä vaikka erilaisiin tunnelmiin näiden eri kirjan aukeamien tai sitten erilaisten pelien heijastamisen kautta. Ja tähän olen koonnut sitten vielä muutamia esimerkkejä siitä, että miten eri ryhmissä on sitten lähdetty rikastamaan sitä oppimisympäristöä. Eli siellä näkyy nyt juurikin sitä pikkulin sinistä kotipuuta, eri versioita, kun on rakennettu, ja tikkuukkoja, tikkunukkeja. Ja sitten on vielä tosiaan tuossa oikealla alakulmassa, niin sieltä löytyi ne laminoidut lumpeenlehdet, minkä takana oli sitten pikkulihahmoja. Kauheata, kun katson tässä, että kello juoksee, mutta käyn ihan todella nopeasti nyt nämä loput vielä läpi. Ei ole monta adiaa enää ja sitten pääsette kyselemään, jos on tullut kysymyksiä mieleen. Mutta tosiaan vielä sitten lukulumasta näissä tarinoista, niin sieltä löytyy jokaisen kirjan takaa, tai itse asiassa siitä edestä aukeama Aurinkonummen metsästä. Ja sitä pystyy sitten hyödyntämään sitä Aurinkonummen metsää karttana. Siitä voi ottaa näyttökuvan, sinne voi piirtää tai sitten voi tehdä kuvasuunnistusta vähän samalla tavalla, mitä tässä näkyykin Aurinkonummen metsässä, niin että siellä on noita hahmoja, niin voidaan yhtä lailla sitten niitä pikkulihahmoja pistää sinne pihalle tai sisälle, tai sitten voidaan hyödyntää niin, että järjestetään vaikka iltapäiväkahvit vanhemmille ja sitten siellä QR-koodien takana on näitä lasten lempipikkulikirjoja ja on ihania semmoisia pieniä lukunurkkauksia, missä sitten vanhemmat voi lueskella niitä kirjoja lasten kanssa. Ja sitten totta kai voidaan myöskin ihan tutkia, että mitä kaikkea ihan tästä yhdestä kartasta löytyy. Täältä löytyy hurjan paljon asioita ja taas nimetään tietenkin pienemmille lapsille myös sitä. Ja sitten lukulumasta löytyi myös kirja Pikkuli tahtoo lomalle, ja sitä pystyy hyödyntämään juurikin tässä tämän webinaarin aikana käymien vinkkien avulla. Eli voidaan järjestää sitten vaikka ihan oma lomamatka siellä sisätiloissa tai sitten pihalla. Tai sitten tosiaan voidaan vaikka tehdä pieniä lomatarinoita saduttamalla. Ja totta kai sitten, vaikka jos ei ole mitään isoa kosketusnäyttöä tai tykkiä käytössä, niin voidaan myös käyttää sitten tablettia. Ihan yksikin tabletti riittää, että saadaan semmoinen kurkistusikkuna jonnekin toiseen maailmaan, mitä voidaan lasten kanssa hyödyntää ja katsoa, että minkälainen maailma sieltä sitten löytyykään sen kurkistusikkunan takaa ja siihen sitten integroida myös erilaisia tarinoita, mitä lapsilta tulee ja taas niitä leikkejä ja ehkä mahdollisesti lähteä sitten rakentamaan taas sinne semmoista erityyppistä oppimisympäristöä, vaikka sitten tuomalla tämä ihana tropiikki sinne päiväkodin ryhmätiloihin tai koululuokkaan. Ja sitten tosiaan sieltä löytyi vielä toi Pelko pois pikkuli -kirja,
mitä pystyy sitten hyödyntämään, jos on vaikka lapsilla paljon pimeän pelkoa tai jos joskus tulee mörkökausi pienillä lapsilla, niin sitten voidaan tätä kirjaa vielä käydä läpi monta kertaa ja sitten voidaan vaikka tehdä taskulamppuleikki, jolloin pienempien lasten kanssa on valot päällä ja taskulamput kädessä ja piilotellaan sinne sitten huoneeseen erilaisia pehmoja tai niitä pikkulihahmoja ja sitten katsotaan, että mihin se taskulamppu aina osoittaa ja isompien lasten kanssa voidaan sitten vähän niitä valoja hämärtää tai sitten sammuttaa vaikka kokonaankin, jos se kaikille lapsille sopii. Ja sitten tutkia, että mitä kaikkea sieltä sitten löytyykään ja siitä sitten kehitellä keskustelua. Ja tässä vielä koottuna toi Pikkulin lemmikkitarina, eli sitä pystyy tosiaan käyttämään monimediallisesti niin, että on se kirja, TV-sarjan jakso ja sitten oli YouTubessa, sieltä löytyi Pikkuli ja Toton toilailut minitarina ja sitten vielä sieltä on tulossa Lemmikin hoitolaulu ihan piakkoin. Ja koontina vieläkin se, että kun se tarina saa siivet, eli lähtee pois siitä kirjasta, niin se tarina vahvistaa lasten itsesäätelytaitoja ja silloin tosiaan se on tämmöinen turvallinen alusta, jossa lapset pystyy harjoittelemaan erilaisia tunteita ja tilanteita. Ja kun tarina tulee osaksi sitä leikkiä, niin se kehittää myöskin sitten lasten kuvitteluleikkitaitoja ja lapsi pystyy sitten oppimaan sen leikin avulla. Ja myöskin se, että kun tehdään yhdessä lasten kanssa, niin aikuiset ja lapset voi saada yhteisiä leikkikokemuksia, eli varsinkin sitten pienten lasten kanssa niin otetaan niitä ensiaskelia kohti näitä yhteisiä seikkailuita ja tietenkin se hieno asia, että tarinasta syntyy aina uusia tarinoita ja sitten mihin kaikkialle ne tarinat meitä viekään, niin se on sitten toisen webinaarin aihe. Tänään ei ehditä siihen pureutumaan, mutta ehkä joskus toista. Ja sitten tässä tosiaan vielä tämä viime syksynä julkaistu kirja, eli Pieni lintu, suuret tunteet, ja sieltä tosiaan löytyy sitten myöskin vielä runsaasti tämmöisiä erilaisia oppimisteemoja ja leikki-ideoita ja vinkkejä, miten sitten näitä tunteita pystyy käsittelemään lasten kanssa toiminnallisesti yhdessä. Ja sitten laitoin tänne vielä tämän ammattilaisille www.pikkuli.fi, eli sieltä löytyy sitten myöskin meidän kaikki koulutukset ja toki voi laittaa sitten viestiä, jos joku jäi vielä mietityttää ja haluaisikin vielä tietää enemmän, niin se onnistuu aina, eli edu@pikkuli.com, niin sinne sähköpostiin voi laitella kysymyksiä vielä webinaarin jälkeenkin. Ja tosiaan sitten vielä kannattaa käydä katsomassa toi sivusto. Sieltä löytyy myöskin sitten erilaisia minipelejä ja niin edespäin. Mutta mun puolesta sanon tässä kohtaa kiitos. Aika haipakkaa mentiin ja hän hurjan paljon oli asiaa, että toivottavasti jäi korvan taakse ja tosiaan tämän voi katsoa sitten tämän webinaarin vielä myöhemmin YouTubesta, jos siltä tuntuu, että mitäs siinä nyt höpistiinkään tästä asiasta, niin voi vielä kerrata joitain osioita, jos siltä tuntuu. Mutta nyt mä siirrän tässä kohtaa pallon sinne Virpille. Ole hyvä. Joo, kiitos tosiaan todella paljon tästä esityksestä ja varmasti tuli hirveästi ihania vinkkejä, miten käyttää sekä Lukulumoa että Pikkulin kirjoja ja niitähän voi soveltaa myös moneen muuhunkin juttuun. Ja vielä sanon tästä kokeilusta, että meillähän normaalisti niin, että 30 päivää voi ottaa kuka vaan kasvattaja tai opettaja Lukulumon testille meidän kotisivujen kautta, eli lukulumo.fi, ja täyttää siellä lomakkeen. Ja sitten jos te haluatte vielä ihan oman Lukulumo-esittelyn, niin toki semmoinen onnistuu myös, että siitä voi laittaa pyyntöä mulle myös, niin sitten me järjestetään teille sitä koulutusta Teamsin kautta. Mä lopetan nyt tämän jakamisen ja hyppään tänne, niin nyt mä vähän näen kanssa teitä, kun mä en ole nähnyt muuta kuin dioja. Niin. Joo. Hyvä. Kiitoksia Kiitos. todella paljon kaikille osallistujille ja Jenniferille myös. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Moikka. Hei hei.